Viestimme McDonaldsille. Me olemme Food Liberation Army ja toivomme, että tämä äärimmäinen tekomme vie meitä kohti parempaa ja turvallisempaa ruokatulevaisuutta. Kaappasimme 31. tammikuuta 2011 Ruoholahden McDonald's-ravintolasta Ronald McDonaldin. Mikäli ette vastaa kaikkiin esittäviimme kysymyksiin, teloitamme Ronaldin perjantaina 11. helmikuuta kello 18.30. Me rakastamme hampurilaisia, ranskalaisia ja McDonald'sia, mutta emme voi enää katsella vierestä, kun rakastamamme ruoka tuhotaan ja saatetaan häpeään ahneuden ja välinpitämättömyyden takia. Hampurilaisenne ovat toimintanne lyhytnäköisyyden johdosta muuttuneet lähes syömäkelvottomiksi. Siksi haluamme auttaa McDonald'sia pelastamaan ruoan. Teemme teille listan kysymyksiä, joihin haluamme vastauksenne. Toivomme, että vastauksenne saavat teidät ymmärtämään rakastamamme ruokakulttuurin rappiotilan ja tarvittavat toimenpiteet. 1. Miksi ette ole avoin tuotteidenne valmistusprosesseista ja raaka-aineista? Mitä pelkäätte? 2. Kuinka monta tonnia kierrättämätöntä jätettä tuotatte vuodessa? Miksi ette julkaise tätä lukua? 3. Käytättekö toiminnassanne epäeettisiä tahoja, kuten laittomia siirtolaisia? Miksi? 4. Miksi ette kanna vastuuta edustamanne ruokakulttuurin seurauksista? Miksi ette pyri toimimaan liikalihavuutta, diabetestä ja niiden seurannaissairauksia ehkäisevällä tavalla? 5. Miksi ette käytä vain eettisesti kestävällä tavalla tuotettua lihaa? Eikö mielestänne hyvän, puhtaan ja mahdollisimman lääkevapaan eläimen lihan kasvattaminen ihmisruuaksi pidä olla kaikkien tavoite? Miksi se ei ole teidän tavoite? 6. Luuletteko, että pelkästään omistajien tuottojen maksimointi voi olla tehtävänne? Mitä luulette, että kävisi, jos alkaisitte tuottamaan laatua asiakkaillenne? 7. Olette iso ja globaali toimija, joka tavoittaa merkittävän osan maapallon ihmisistä. Miksi ette käytä valtaanne paremman maailman luomiseen, vaan lyhytnäköiseen voiton maksimointiin? Emme ole yksin, vaan edustamme nopeasti kasvavaa väestönosaa. Olemme muuttaneet kulutustamme nopeasti kohti eettisempää ja laadukkaampaa. On teidän etunne vastata kysymyksiimme julkisesti ja ottaa vastauksiin sisältyvä totuus osaksi oman toimintanne kehittämistä. Vain siten tulette selviytymään tulevaisuudesta. Kuunnelkaa sanomamme ja toimikaa. Me palkitsemme teidät syömällä tulevaisuudessakin hampurilaisianne. Teillä on perjantaihin 11. helmikuuta kello 18 asti aikaa vastata meille sähköpostilla osoitteeseen freedomronald@gmail.com. Hiljaisuus tulkitaan kieltäväksi vastaukseksi. Hyvää päivänjatkoa.